saadaan sieltä ykkösketjua sisään. Orten Mutanen kaksi, mutta taitaa viimeisen tulla. Katsotaan, miten tätä juoritaan. Jansson sille pelataan. Ja se on kuulkaa numerolla 13! Valtteri Laaksonen! Laaksosella mailla valmiina ja näin KV ajassa 5.29, 1-0 johtoon. Valtteri Laaksonen maalintekijä syötteenä Klaus Jansson. Hyvin pelattu tilanne siinä. Siinä jää kyllä Laaksonen täysin vapaaksi. Siinä on erävyyhtiä puolustuksessa. Tuo reagoimaa ja mikä on ainakin pelaajana olla. Ja on hieno maali, arvatkaa kuka! Numero 13, Valtteri Laaksonen! Syöttäjä taitaa olla siinä Niko Andersson 2-0 johtaan. 7.58, 2. Hyvin pelattua vaan paljon tilannetta ja varmaan saadaan tuosta hidastuskin juuri nyt. Eli siinä muutama nopea siirto ja Andersson sinne asioita laittaa, löytää Laaksosen siitä keskeltä ja eipä sinne jää Salmelle oikeastaan minkäänlaista reagointiaikaa ja tulkki siitä tilanteestaan ulos pelattu. Hoksanen löytää Treksen keskeltä ja sitten löytyy Rajala ja Rajala laittaa pallon sisään yleensä se on numero 27 Jani Rajala. Sieltä sitten Rajalan Fat Fight puhuu ja etukulmasta menee sisään. Rajalan 8 maali tällä kaudella Divarissa. Ei kuitenkaan pääse siitä sen vaarallisen pantaan. Nyt löytyy sieltä sitten Hietanen laidasta ja Laaksonen. Ja mitä? Se on numero 3! Maalintekijä numero 13! Valtteri Laaksonen! Laaksonen on päättänyt juhlan kunniaksi laittaa verkon Tötterölle. Ja kyllä siitä laukaus lähtee, menee Pulkkisen taakse. Siitä tämä kulma tästä vielä hidastusta Marjolle. Andersson löytää sieltä Hietasen ja siinä on kyllä Laaksosella todella paljon tilaa siinä keskellä ja laukaus lähtee suoraan ja Pulkkinen siinä vaikeen paikan edessä. Tosiaan yllättävän paljon siinä keskelle jää Eräviikin ja puolustuksen keskelle tilaa ja Eräviikin Salmen mailan kautta yli ja sieltä tulee Kangasmäki. Kangasmäki Rajala kokemuksen tuomalla rutiinilla 5-0 24-16. Kangasmäki siinä erittäin hyvin hereillä. Samoin Rajala. Rajala sieltä laittaa kulmasta liikkeelle. Kangasmäki leikkaa siihen keskelle ja taas on tilaa siinä Kangasmäellä laukoo. Ja kyllä Kangasmäellä hyvä laukaus on ja näin on Pulkkinen yllätty viidennen kerran. Tää on vähän painetta. Sitten tulee Tuokkola hyvällä jalalla. Ja siinä Eräviikin avaus maali Beksbakka. Siinä itse asiassa varmaan Tuokkalalle pallo yritti pelata Tuokkala. Siinä ei palloon osu, mutta Beksbakka on siinä oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja näin ollaan ajassa 32-28 tilanteessa 5-1. Tästä vielä uusintaa näytille. Siinä Tuokkala tulee hyvällä jalalla ylöspäin ja onko Romi siinä sitten syöttäjänä. Tuokkalalle antaa painetta. Hietanen Andersson. Siinä yritetään pelata nopeeta Hietaselle. Sen saa Toivanen katkaistua ja tekeekin siinä Eräviikinkin toisen maalin. Siinä yritetään pelata pallollisena tuommoista pientä kuviota ja pallon saa Toivanen. Nähdäkseni menee suoraan siitä Toivaselle ja Toivanen laukoo sitten korjattamaan taakse Eräviikinkin toisen maalin. 45-28, katsotaan tästä vielä. Kyllä Toivanen siihen tulee kavennusta. Romin laukaus, Kortetmaa sen poimii, heittää pitkä, sieltä löytyy Pulkkinen, Vainio keskellä, Vainio tekee maalin. Kyllä, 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 numerolla 17. Kyllä, siinä hyödynnetään tuo kenttätasapaino. Ja hyvin siinä Puustinen pallon ottaa haltuun, hyvin Kortetmaa näkee, että Puustinen ja Vainio sinne on menossa. Ja tuosta nähdään, Vainio lähtee vauhdilla siinä, Puustinen laidassa pallon saa ja kyllä siinä Salmi jättää kyllä Vainiolle aivan liikaa tilaa. Treksi siellä maalin takana. Naskali siinä operoi maalin edessä. Hietanen ja Andersson laukoo. Andersson pistää pallon sisään seitsemännen kerran KV:n kannalta. Ja ajassa 49-19 ylivoimamaali. Niko Andersson maalin tekijänä. Ja ollaan lukemissa
7-2. Tarkistetaan tuosta vielä. Ei kyllä, kertaalleen aikaisemmin. Andersson tällä kaudella osunut, eli toinen maali Anderssonille. Sieltä Hietanen kyllä löytää pakkikaverin toiselta puolelta. Ja Janssons keskelle menettää pallon siihen portteen. Martikainen laittaa siitä Eräviikinkien kolmannen maalin. 49-36. Janssons menettää siinä keskialueella ja noista keskialueen menetyksistä yleensä sitten kyllä hyvä joukkue rokottaa. Siinä Martikainen malttaa pelata loppuun asti ja livauttaa sitten pallon kortet vaan on huolimaton syöttö. Ja sitten Trexe riukastuu, loukkaa siinä itseensä ja Eräviikinkin tekee neljännen maalin. Trexe jää maahan ja näyttää olevan loukkaantunut siinä jonkun verran. Lipes jalka alta ja Trexe ei maasta päässyt ylös. No, joka tapauksessa Eräviikingit 7-4. Itseltäni meni siinä maalin tekijä ohi. Se taitaa olla Lehtonen. Lehtonen sinne alakulmaan. Ja niin se on tuon hidastuksen perusteella 50-19. Ossi Lehtonen saa mailaa siihen väliin. Sitten tulee Naskali. Naskali nostaa. Ja Naskali nostaa KV 8 maalin ajassa 55-39. Ja saattaa olla Naskalin kauimpaa tehty maali ikinä pääsarjatasolla. No, eipä niitä. Ihan hyvin osuu. Tarkkuus on kohdillaan. Ammattimies tai kokenut kaveri. Lehtonen on siellä kuudentena pelaajana. Sitten löytyy Lehtonen syöttää. Tuokkola maalaa sieltä takakulmalta. Ei saa KV siitä palloa pelattua pois. Ja nyt jos merkkejä luen oikein, niin se taitaa olla Tuokkolan ensimmäinen maali divarissa. Ainakin pallo otetaan talteen, että jonkunnäköistä suurempaa merkitystä sillä on. Lehtonen sinne pelaa loppuun asti ja KV-puolustajat sieltä hävinnyt takakulmalta. Ja Tuokkola pääsee mainio siinä, lähtee antaa pikkusen painetta. Ja Saari sieltä pääsee vaihtoon mainio. Ja Vainio laittaa kortit maalle. Siitä taitaa tulla syöttöpiste. Vainio laittaa 9. maalin 58-19. Ja kärsivällisesti siinä KV puolusti. Ja siitä sitten saadaan 9. maalin taululle. Ja näin osa yleisöstä lähtee jo pois.